Johannes Lindén haluaa informoida sinua. Tule mukaan Kliks-liiketoimintaan ja voit menestyä kanssamme ilman rahaa ja mukana olet liikkeessä, jossa työn muuttuminen tiedetään rassaavan yhteiskuntaa Iltalehden mukaan tänä huhtikuuna. Ja muutos tulee olemaan nopea ja tarvitaan paljon rehellistä analyysiä työn ja yhteiskunnan muutoksesta. Ja Kliks on yksi näistä muutoksista, joka takaa sulle mahdollisuuden osallistua, jos olet rohkea ja utelias henkilö. Maailma muuttuu koko ajan nopeammin informaatioteknologian ansiosta. Muututko sinäkin oikeasti vai jäätkö katselemaan sivusta? Miljonäärejä syntyy edelleen. Ryhdy mini-franchise-antajaksi ilman mitään riskiä, ei rahallista riskiä. Tulopotentiaali perustuu 6,6 miljardiin ihmiseen, jotka ovat keskiluokka ja köyhät maailmassa. Tämä konsepti ei koske jo valmiiksi rikkaita ihmisiä. Tämä tekee köyhistä rikkaita ja tämä on ilmaista ja liittyminen mukaan Kliksiin on aina ilmaista. Niin asiakkaille kuin niillekin ihmisille, jotka tulevat mukaan meidän jäsenistöömme. Tervetuloa tutustumaan tarkemmin. Olen Johannes Lindén. Kiitos, hei.